sun kättes läpi on kulkenut myöskin mielenkiintoinen runo Geokätkö. On se haaste, kilpailu, se ei nyt välttämättä ainakaan ole. Mistä kaikki lähti liikkeelle? No nythän on ollut kauhean muodikasta, niin kuin tiedätte, niin kaikenlainen tämmöinen etsiminen. Etsitään pokemoneja ja etsitään geokätköjä ja hirveästi etsitään kaikkea. Ja musta se on kauhean hauska ajatus, vaikka tietysti pokemoniakin pelatessa pitää ottaa liikennesäännöt huomioon. Täytyy aina korostaa niin kuin omille lapsille kotona. Mutta että oikeastihan on tosi mukava juttu, että ihmiset lähtee ulos luontoon. Ja jos siihen saa yhdistettyä taiteen ja kulttuurin, mitkä on tietysti mulle sydämen asioita, erityisesti kirjallisuus, niin aina parempi. Ja lähdettiin vähän miettimään sitten, että no mitä se voisi olla tässä kirjamessuyhteydessä tämmöinen etsiminen. Ylipäätään tämmöinen pelillisyys kiinnostaa mua kovasti. Pelaaminen, missä ei ole mitään siis voittajaa tai häviäjää, vaan sellainen, mihin kaikki voi osallistua ja yhdessä tehdä. Ja meillä oli jo aiemmin ollut tuolla Satakunnassa tällaisia taidekätköjä, eli pieniä kuvataiteen teoksia oli piiloteltuna ympäri, se oli oikeastaan ehkä erityisesti Porin alueella, mutta siellä tällaisissa yllättävissä paikoissa. Se oli mun kollegani Marjo Heinon, kuvataiteilijan hyppysistä lähtenyt tämä idea, ja minä tietysti sitä sitten vähän lähdin muokkaamaan. Ja sitten vielä kun tällaisissa, meillä oli tällaisia, voisiko sanoa tämmöisiä ideariihiä 1,5 vuotta sitten, ajatelkaa, niin kauan sitten me lähdettiin tätä koko kokonaisuutta miettimään, ja silloin 1,5 vuotta sitten näissä ideariihissä, niin siellä joku heitti, taisi olla itse asiassa tuo Palosen Arja tuolla, joka kohta lavallekin nousee, niin Arjalla oli tämmöinen idea, että voisiko olla runoja niin kuin kätköissä. Ja sitten sitä lähdettiin jalostamaan ideaa, miettimään miten se käytännössä toimisi. Haluttiin, että se on yksinkertainen, helppo, että se ei vaadi mitään erityisiä vempeleitä, vaan siihen voi ihan osallistua koordinaattien perusteella. Meneekö mä asioitteen edellä, jos mä kysyn nyt tässä kohtaa, että missä nämä geokätköt sitten oli? No mä luulen, että tässä ehkä runoilijoiden, kun he oman runonsa esittävät, niin tulee myös sitten ilmi, voivat kertoa, mihin niitä on piilotettu, mutta yritettiin, että ympäri Satakuntaa olisi. Eli löytyi Yyterin hiekasta ja löytyi Euran Kauttuan Ruukinpuistosta ja yksi oli tuolla suon laidallakin, eli hyvin erilaisia ympäristöjä. Meillä oli tämmöinen, itse asiassa tämmöinen hieno ajatus, että ne runot esittelee paitsi satakuntalaista runoutta, niin myöskin Satakunnan sitä luontoa, mitä me on haluttu tuoda koko ajan esille ja myös tässä osastossa. Eli ne on erilaisia kauniita ympäristöjä Satakunnasta. Ja aina parempi, jos runo sinne vielä jotenkin erityisen hyvin istuu. Ja runoilijat tosiaan tietysti on myös satakuntalaista, että siinä pyrittiin tietysti myös tämmöiseen kotiseuturakkauteen, että heidän runonsa ovat hyvin paikallisia. Mä kutsun runoilijat kohta lavalla, mutta onko tässä meidän lavatienoissa tai tällä osastolla niin sit vielä yksi kätkö? No, ei ole enää kätköä. Meillä oli semmoinen hieno ajatus, että nämä runot meni ikään kuin tämmöisenä reittinä läpi Satakunnan. Eli joka viikko aina maanantaisin ja perjantaisin ilmestyi uusi vinkki tässä kuukauden verran. Ja se reitti lähti tuolta pohjoisesta ja se ikään kuin kulki kohti tänne Turkua. Ja tavallaan se viimeinen ja paras kätkö on tietysti se, että nyt se ei ole tänne piilotettuna, vaan se on tässä nähtävillä. Kaikki nämä meidän upeat runoilijat runoineen on täällä lavalla. Eli he ovat samoja runoilijoitakin, ne runot on siellä Satakunnan maisemissa ollut nyt muutaman viikon ajan kätkettyinä ja löydettävinä. Ja nyt he ovat sitten täällä ilmieläviä. Mulla on suuri ilo kutsua lavalla Arja Palonen, Nervi Kariniemi, Jaana Mäki, Nina Rintala ja Pauli Karmala. Tervetuloa. Ja nyt tosiaan jatkoa seuraa siinä muodossa, että jokainen näistä upeista runoilijoistamme lukee teille sen runon, mikä on siellä kätkössä ollut. Ja ehkä jos haluaa, niin voi tietysti kertoa myös jotain, mutta runo voi myös puhua puolestaan. Eli antaudumme tämmöisen iltapäivän runomatineaan tässä hetkessä. Thank you.
pisteestä seuraavaan. Pysähtymättä, ajattelematta, ajasta toiseen kulkematta. Pysähtymättä, elämättä, välittämättä. Pysyttävä linjassa, tolkun ihminen. Minä olen itsenäinen, horjumaton henkiolento. Tunnetko tuulen? Sillä on majapaikka korvessa, tunturilla, tuhkassa, maan sisällä. Minä olen muisto, muisto menneestä mahlasta. Mahla valuu koivujen kipupisteistä. Siitä on hyvä maistella, menneitä muistella. Minä olen ennen kuulumaton kulkija. Tie vie, minne lie, kulkee ja kuuntelee. Ei puhu, ei pukise, suu hymyssä, ilme muikee. Minä olen, vai olenko? Outo on ihmisen kulku, kuhina käy ja korvia särkee. Minne, minne se vie, tuo tie? Minä olen itsenäinen, horjumaton henkiolento. Kätkörunon ja sitten myös lisäksi toinen. Luottamus. Kiintymys käpertyy uskolliseen köynnösruusuun, satakielen viininpulaiseen lauluun. Vanha perennapenkki, menneen mustelmaiset muurikellot, syreenin sinermät. Miten villiviiniä kahlittua voi enää kyynelittä vapauttaa? Rakastaja. Kesä roikkuu paljaissa varpaissa, sytyttää iholleni kristallikolmion, kauhaiset rikki yöpaidan kuiskivan helman, routainen usvasi kutoo syyssilkkiä. Mä ajattelin pari sanaa kertoa tuosta piilottamani runon paikasta ja taustasta, että mä piilotin keskelle Isonevan soittensuojelualuetta suon suojeluaiheisen runon ja pyydän anteeksi kähisevää ääntäni. On kurkkuvaivaa, mutta se tuo vaan lisää dramatiikkaa ja tiettyä taiteellista säälittävyyttä mun lukemiseeni. Ja se oli semmoinen metsäsaareke siellä Pomarkussa, jonka nimi on Humiseva. Ja se nimikin oli mun mielestä semmoinen sillä saarekkeella, että sinne oli hyvä piilottaa runo. Tämä runo on syntynyt jonain tammikuun yönä, kun olen Porin keskustassa seurannut ahdistuneena turverekkajonoa, kun sitä viedään polttoon sitä turvetta sinne ison piipun juurelle. Tuhannen turverekan taukoamaton myllytys pakkassyössä Pohjois-Satakunnan ja Aittaluodon voimalan välillä. Saa minut suremaan jokaista sen tähden kuoriutumatta jäävää kurjen poikasta. Iäksi poimimatta jääviä karpaloita, kapustarinnan merkitsevää vihellystä lähestyvälle kulkijalle. Suremaan niitä kaikkia lapsiani ja heidän lapsiaan ja kaikkia niitä vähintään 37 sukupolvea seuraavaan 1000 vuoteen, jota sekin suojaa haistamatta, joiden sormet eivät koskaan pääse tuntemaan sen lokakuun viileän rahkasammalle villiä läpitunkevaa raikkautta. Mitä vikaa oli valkeiksi kaakeloiduissa leivinuuneissa tai halaamaan vaativissa pyöreissä kakluuneissa,
jotka ympärikulkuisten talojen keskimuurien ympärillä hohkasivat turvaa ja lämmintä vanhan ajan tammikuiden tappopakkasiin. Kylmää kuolemaa kuiskivat pakkastähdet, ne muuttivat lempeiksi, kaukaisuudessa vartioiviksi enkelin silmiksi. Mitä vikaa oli siisteissä halkopinoissa räystäiden alla, puuvajoissa? Oliko liian iso vaiva kantaa kolmasti viikossa puut sisälle, avata ja sulkea mustia peltejä, ladata palovaroittimien akut? Miten katosi lihas alonhakkaajan hartioista, koska ja minne lahosivat kantokopan päreet? Haluaisin vielä nähdä sen lempeän savupatsasarmeijan, joka pakkasaamuna nousee viikkarin piipuista kohti ikuisuutta. Sillä kaunista on savu sylyksen, suloista lämpö suomalaisen puun. Nyt se on kyllä noussut kohti ikuisuutta, mutta jäänyt sinne. Luen kaksi runoa ja ensimmäinen on geokätköruno. Kannan aina kiviä mukanani, taskussa, laulun pohjalla, kengän kannassa. Ettei liian keveäksi askel vain kävisi, että muistaisi perhosenkin maaksi muuttuvan. Kivi kantapäässä keikkuen tervehdin tanssivaa aurinkoa. Tämä runo löytyy yhdestä minun lempipaikasta Rauman kirkon kupeesta ja sopi sinne mielestäni täydellisesti. Seuraava proosaruno, lyhyt elokuvallinen tarina, sen koordinaatit löytyisi saarelta. Viime kesänä onni oli minulle suotu ja luotu. Kerrankin jumalat ajattelivat vain mua. Ampuivat onnen sarjatulituksella päihin. Oi onni, se oli ihanaa, imelää, hattaraista kuin taivaanrannan pastillivärit. Pelkkää punaista sydäntä, kuin saaren auringon laskut. Ei, älkää tarjotko mulle rakia, tähän tarinaan liittyy liikaa kipeitä muistoja. Tamariskin varjossa, keskipäivän polttokohdassa, sylissään syntyi pähkähullu idea. Pölliä hotellin punainen skootteri. Ajaa salaa pahtavalta rannalta ylös viileille vuorille. Ohittaa hiitellen yksijalkainen Napoleon loppi. Mustat kanat, kiljuva aasi, häkillinen kirjavia kaneja, leveä aurinkokruunuinen akaasia, Laakson laakeripuut, kaahata pitkin kapeaa kivisiltaa, ylittää kylmänä kuohuvat joki, kylän ihmisvilinä, ohittaa Johanneksen leipäpuiden reunustama oliivilehto, kierumurrella ylös ylös hiekkatietä, viimeisen töyssyisen sypressikujan jälkeen kaarta jyrkästi oikealle, paeta kuumuutta Jorkoksen pieneen kahvilaan. Vastata kävelykepin iloiseen heilautukseen, oppaa! Rynnätä pieneen ulkopöytään, napata tarjottimelta pari viininlehtikäärydettä, piirasta snapsit jääkylmää rakia, näppäillä liiraa, kuunnella tarinoita, ostaa arpa yhteisellä onnennumerolla, ryypätä irviskelle rakia papparaisten seurassa toista tuhatta vuotta vanhojen plantaasiapuiden alla. Jorkos on kertonut, että alun perin oli vain yksi puu, mystisesti ikivihannoiva Jumalan lahja kyläläisille, mutta Jumala vihastui kaameasti, kun kylän voimamies rakastui vääräuskoiseen pahamaineeseen naiseen ja jätti vaimonsa vuokseen, ja niin ukkonen halkaisi puun kahtia. Yhä puiden kyljessä näkyy kyynelten muotoiset jäljet, rakastavaisten ikuiset kyyneleet. Nostamme maljat siis kyynelille, nykyisille ja tuleville. Nostamme maljat itkeville plantaasiapuille, itkeville sypressipuille. Nostamme maljat toisillemme, halaamme ja toivotamme pitkää ikää. Oppaa! Pelaamme lautapeliä hieman nostalgisina, he aidosti ja me tarinaa veesaten. Sitten on taas aika nostaa korkealle maljoja ja jalkoja, nauttia vuohenjuustoa ja viikunaa ja sen päälle kumota taas aivan liian monta rakiryppyä. Nauraa hampaattoman huivimummon korttitempuille, kulauttaa rakiaan suoraan pullon suusta. Huudella sadasti oppaa, oppaa, suudella suutemasta päästyäänkin ja tanssia zorbasta rivissä aamu neljään. Vaipua vihdoin vajan perälle sylikkäin, herätä toisiimme kietoutuneena kuin serpenttiinit. Sieltä kissinkippojen, multaisten puutarhatyökalujen, sinisten kukkaruukujen, raidallisten mattojen ja vanhojen aseiden keskeltä nousta hoiperrellen ylös.
hiippailla yhä hiprakassa, kompastelle nurkkaan, tirskahdelle napata yksi pyssyistä ja tähdätä leikinpäiten sillä ohimolle. Pam! Nähdä aivot mössönä liiterin seinällä, juosta kauhusta vaappuvin askelin pihalle, työntää täristen hädissään ympärille vilkuillen skootteri pihasta tielle, ajaa ylinopeudesta horjahdelle mutkaista tietä oksennus mekon helmassa hulmuten, silmissä vilistää kyynelet, vuoret, sypressikuja, hiekkapöllyä, kurveissa kyyneleet, oliiviviljelmät, silta, kylää pitkin virtaava joki, akasiapuu, kyyneleet, kaniinit, aasi, kyyneleet, kanat, jalkapuoli, Napoleon, kyyneleet, kimaltava meri, parkkeerata skootteri veden rajaan, taakseen katsomatta kuulla, miten se kaatuu hiekkaan. Juosta kompuroiden huoneeseen, pakata pakkomielteisesti kaikki hotellin pienet ilmaispakkaukset ja pyyhkeet mukaan, katsoa mitään tajuamatta vessan peiliin itkevää kuvaa, vaihtaa lento aikaisemmaksi, raaputtaa arpa, huutaa kivilattialla, maata kivilattialla voitoarpa kädessään, räkä poskellaan, itkeä koko ajan lohduttomasti, kantaa laukut ja syyllisyys halpalentokoneeseen, kun poskia pitkin, kylkiä pitkin virtaa kyynelen muotoisia pisaroita, loputtomasti kyynelten muotoisia pisaroita, yhä loputtomasti kylkiä pitkin virtaa pisaroista nyt joki. Joki lainehtii lentokoneen käytävillä, lentoemännät ovat huolissaan, tuovat lisää imukykyistä paperia ja lopulta saattavat minut vessanpöntölle itkemään, eivät muuta voi. Kyynelten muotoisia pisaroita tulvii yli vessanpytyn. Ylitse vuotavista kyynelistä lentokoneeseen tulee sähkövika ja joudumme tekemään pakkolaskun. Kyynelten voimasta paiskaudumme varaa ulos käytävästä ulos mereen. Kyyneleet, sininen meri, eivät lopu koskaan. Meidät pelastetaan kalastusalukseen. Kyyneleeni pesevät ja suolavat kalat hetkessä. Saan ikuisen lentokiellon. Teen nykyään Faadoruno keikkaa ja tuplavuoroa kalankäsittelylaitoksella, jotta saisin lentoyhtiön vaatimat korvaukset maksettua. Oppaa! Aivan mahtavaa. Siis, tämä oli kyllä niin loistava kavalkaadi satakuntalaista runoutta. Kuten huomaatte, meillä on monenlaista upeaa, mahtavaa runoutta syntyy meidän maakunnassa. Mä ainakin koin liikutusta ja iloa ja huumoria ja lempeä ja vaikka mitä tunteita tässä. Nyt kohta päästämme seuraavan ohjelmanumeroon, mutta mulla on jokaiselle runoilijalle vielä yksi kiperä kysymys täällä, johon toivon teiltä vastausta. Tulkaa vaikka vähän lähemmäs, ettei tarvitse. Minä en olla piilossa, niin odotelkaa vähän mikeissä, kun eivät ihan kaikille riitä. Mä otan täältä ihan tälleen nyt hakuammunnalla jokaiselle heitän yhden kysymyksen ensinnä. Jaana, millaista oli osallistua tähän runokätköprojektiin? Hikin ääriin. Kiitos. Ihan mielenkiinnolla odotin osallistumista ja oli kiva, että runot näin pääsevät myöskin geokätköilyyn ja oma runokin sinne sitten maan kamaralle ja on tulevillekin sukupolville vielä mahdollisesti siellä löydettävissä. Että mielenkiintoinen idea tämä runokätköily ja myöskin sen takia, koska se on niin suosittua tämmöinen luonnossa liikkuminen ja geokätköily, niin innolla lähdin mukaan. Kiitos. Ihana, että lähdit. Sitten vaikkapa Arja, mitä mieltä olet siitä, että runous nyt tällä tavoin karkailee kirjan kansien väleistä ihan villeihin paikkoihin? No se on ihan oikein, koska runoushan on vaan pakotettu sinne kirjan kansien väliin, mutta oikeasti kun minä tässä seisoin ja näin kun mies söi jäätelöä äsken, niin jos olisin kehdannut, niin olisin kirjoittanut siitä runon, mutta kun ei ollut edes kännykkää taskussa, kun ei ole taskuakaan, niin en voinut, mutta se on oikein. Runo pitää päästää villiksi, koska villinä se elää. Se on aivan totta. Runouteen kuuluu tietty villeys ja vapaus, niin näinhän se on. Runo voi olla missä vaan. Sitten seuraavana kysynpä vaikkapa täältä Merviltä, että voiko runon ja maiseman välillä olla yhteys? Että voiko olla, sillä sillähän on yhteys. Kun ihminen on luonnossa, niin se on osa luontoa ja siellä on myös runo. Aivan totta. Se on näin juuri. Me olemme paikassa ja tilassa väistämättä, maisemassa. No, Pauli, sä jo yhden runon piilotit, valitsit sille paikan, mutta missä paikassa toivoisit, että jos nyt voisi toisen runon piilottaa, niin missä haluaisit, että lukija voisi sun runon löytää? Mikä olisi sellainen paikka, mistä vaikkapa ihan ohi kulkija voisi sen napata? En mä halua piilottaa semmoiseen paikkaan, missä on hirveästi ohikulkijoita. Eli joku aika salainen paikka mieluimmin. Ehkä joku muinainen linnavuori. Totta. Tai joku semmoinen. Semmoinen, missä ei ole kukaan tehnyt mitään 800 vuoteen. Oo, siinä on muuten hieno.
ajatus, tämmöinen aikakapseli ikään kuin. Kyllä. Totta, ja suo oli varmasti myös erittäin oiva tälle runolle, minkä kerroikin, niin juuri täydellinen paikka, se sopi sinne kaikki. Joo, tavoin. Siinä oli muistaakseni 1,5 kilometriä tiestä, niin. Että ei sitä voinut vaan autolla mennä hakemaan. Niin. Eikä ihan ohikulkiessa välttämättä sattumalta löydä, että... Niin. Niin. Mielenkiintoista, kiitos. Ihanaa, että olit myös mukana. Ja vielä sieltä Niina Rintala myös. Mitä sanoisit, mitä runous antaa lukijalleen ja löytäjälleen, vaikka tämmöinen yllättävä runo jossakin? Se voi antaa juuret tai se voi antaa siivet. Se voi lohduttaa, ilahduttaa, hauskuttaa. Itse rakastan lukea kirjoja, mutta silti musta tuntuu, että eniten mä oon hätkäyttänyt jotkut runojen ajatukset. Kyllä, ne ovat tiivistetyssä muodossa kiteytymiä elämästä, näinhän sitä runoutta usein kuvaillaan. Oli ihanaa kaikki te runoilijat, että te lähditte mukaan tähän meidän hulluun ideaan, mistä tuli aivan ihana palaute. Hän on ollut todella hyvää ja runoja on löydetty ja niistä on koskettettu, tai ne ovat koskettaneet ja antaneet varmasti löytäjilleen paljon. Haluan kiittää teitä, että olitte mukana ja kiitos yleisölle tästä runomatineaan osallistumisesta.